Se rengasrikko, joka viivästytti sinua. Se rengas, joka puhkesi huonoimmalla mahdollisella hetkellä. Se auto, joka ei käynnistynyt lainkaan, kun sinulla oli kiire. Se akku, joka hyytyi juuri sillä hetkellä, kun sinun piti lähteä. Sinä vihastuit. Sinä kirosit. Sinä pyysit apua. Sinä myöhästyit sitoumuksestasi. Luulit, että sinua estettiin, mutta minun on saatava sinut kuuntelemaan tämä nyt kaikella tarkkaavaisuudellasi. Se ei ollut viivästys. Se oli pelastus. Se mekaaninen vika ei ollut vahinko. Se oli enkeli, joka oli asetettu sinun ja sellaisen asian väliin, jonka nimeä et koskaan saa tietää, koska se ei päässyt koskettamaan sinua. Tänään todistan sinulle todellisilla tiedoilla, pyhillä kirjoituksilla ja hengellisellä logiikalla, joka muuttaa ikuisesti tavan, jolla katsot jokaista vastoinkäymistä, että se, mikä näytti päiväsi huonoimmalta hetkeltä, oli todellisuudessa tarkin ja rakastavin väliintulo, jonka Jumala olisi voinut tehdä elämääsi varten. Ja kun ymmärrät tämän täysin, lakkaat valittamasta rengasrikosta. Alat kiittää siitä. Sinun on kuunneltava minua siitä, mitä Brasilian teillä tapahtuu. Brasilia on yksi maailman kuolettavimmista maista liikenteen osalta. Kansallisen liikenneturvallisuuden seurantakeskuksen Observatorio Nacional de Segurança Rodoviaria viimeisimmän tutkimuksen mukaan maassa kuolee vuosittain yli 33 000 ihmistä liikenneonnettomuuksissa. Tämä tarkoittaa yli 90 kuolemaa päivässä, enemmän kuin 3 tunnissa. Samalla kun katsot tätä videota, joku on kuollut Brasilian tiellä. Ja niiden ihmisten joukossa, jotka eivät kuolleet, niiden, jotka pääsivät kotiin, suutelivat lapsiaan, söivät illallista normaalisti ja nukkuivat tietämättä, mitä oli vähällä tapahtua, on merkittävä prosenttiosuus niitä, jotka ellei jokin näennäisen epäsopiva asia olisi heitä viivästyttänyt, olisivat tilastossa, jota omaiset itkevät tänäkin päivänä. Puhjennut rengas sai sinut lähtemään 20 minuuttia suunniteltua myöhemmin. Tieosuus, jonka olisit kulkenut 20 minuuttia aiemmin, oli juuri se paikka, jossa kuorma-auto ajoi kaistan yli. Et saa koskaan tietää. Mutta enkeli, joka puhkaisi renkaasi, tietää. Ennen kuin menemme syvemmälle, minun on esitettävä sinulle kysymys. Oletko koskaan kokenut jotakin näistä tilanteista? Auto, joka ei käynnistynyt lainkaan eräänä aamuna, kun sinulla oli kiire ja vihastuit, ja myöhemmin, tuntien kuluttua, sait tietää vakavasta onnettomuudesta juuri sillä reitillä, jota olisit kulkenut. Absurdi liikenneruuhka, joka piti sinua 40 minuuttia osuudella, joka normaalisti kestää 5, ja kun saavuit määränpäähäsi, huomasit, että juuri ennen alkuperäistä saapumisaikaasi oli tapahtunut jotain, mitä et halua edes kuvitella. Huolto, josta mekaanikko sanoi, ettei se ollut kiireellinen, mutta päätit tehdä sen sinä päivänä, ja kesken huollon hän löysi jarruvian, joka 80 kilometrin tuntivauhdissa alamäessä olisi ollut aivan toinen tarina. Jos olet yli 35-vuotias ja olet jo kerännyt riittävästi elämänkokemusta, Brasilian teillä, joko kuljettajana tai matkustajana, on erittäin todennäköistä, että sinulla on vähintään yksi näistä muistoista. Hetki, jolloin selittämätön viivästys, epäsopiva mekaaninen ongelma tai pakotettu reitinmuutos pelasti sinut jostakin, mitä et nähnyt, mutta joka oli todellista. Ja mitä useimmat ihmiset tekevät tällä muistolla? He säilyttävät sen kuriositeettina, sattumana. Olipa tuuri, että myöhästyin ajatuksena, ja he jatkavat eteenpäin ymmärtämättä, mitä todella tapahtui. Tänään muutan sen. Aloittakaamme tasosta, jota kukaan ei yhdistä tähän teemaan, ja joka jättää sinut vaille vastaväitteitä sattumasta. Kognitiivisessa psykologiassa on käsite nimeltä near miss, joka suomeksi olisi jotakin kuten läheltä piti tilanne tai läheltä piti tapahtuma. Michiganin yliopiston tutkijat, jotka tutkivat päätöksentekoa riskitilanteissa, ovat dokumentoineet, että ihmisen aivot käsittelevät near miss tilanteita hyvin eri tavalla kuin muun tyyppisiä kokemuksia. Kun henkilö kokee near miss tilanteen, kun jotain vakavaa oli vähällä tapahtua, mutta ei tapahtunut, aivojen valppausjärjestelmä aktivoituu paljon voimakkaammin kuin täydellisissä vaaratilanteissa.
Ja tähän on syvä biologinen syy. Aivot yrittävät uutta oppia kokemuksesta, joka jäi epätäydelliseksi. Ne yrittävät ymmärtää, mitä oli vähällä tapahtua, jotta toistuminen voitaisiin estää. Mutta tutkijat huomasivat myös, että useimmat ihmiset aliarvioivat vakavasti near miss-tilanteen, kun sitä ei ole havaittu tietoisesti. Kun et tiedä, että olit vähällä kuolla, et käsittele vähällä hetkeä vähällä hetkenä. Käsittelet sen tyhjänä, normaalina päivänä, vielä yhtenä autovikana. Ja juuri tässä hengellinen ulottuvuus astuu kuvaan tarkkuudella, jota tieteellä ei ole vielä välineitä mitata. Sillä on olemassa near miss-tilanteita, jotka olet havainnut, kuorma-auto, joka pyyhkäisi autosi ohi ja sai sydämesi pysähtymään 2 sekunniksi, ja on olemassa near miss-tilanteita, joita et koskaan nähnyt. Ne, jotka pysäytettiin ennen kuin ne edes saavuttivat havaintokykysi tason, ne, jotka ohjattiin sivuun hengellisellä tasolla ennen kuin ne ilmenivät fyysisellä tasolla, ja nämä ovat mahdollisesti yleisimpiä ja näkymättömimpiä, ja ne vaativat eniten uskoa tullakseen tunnustetuiksi. Psalmi 91 on Raamatun täydellisin luku jumalallisesta suojeluksesta, ja siinä on erityinen kohta, joka puhuu suoraan tästä. Jakeet 11 ja 12. Sillä hän antaa enkeleilleen käskyn varjella sinua kaikilla teilläsi. He kantavat sinua käsillään, ettet jalkaasi kiveen loukkaisi. Kivi voi olla kirjaimellinen, se voi olla metaforinen. Mutta teidän kulkijan kontekstissa ja Raamatun kontekstissa tie sisältää polut, reitit, fyysiset matkat. Lupaus on aktiivisesta, käsin tapahtuvasta väliin tulevasta varjeluksesta. Enkeleitä, jotka tukevat, jotka puuttuvat asioihin, jotka toimivat fyysisellä tasolla taatakseen, ettei suojellun matka keskeydy sen vuoksi, mitä häntä vastaan on suunniteltu. Ei ole sattumaa, että Psalmi 91 käyttää sanaa tiet monikossa. Kyseessä ei ole vain yksi suojeltu tie. Ne ovat kaikki tiet. Jokainen reitti, jota kuljet. Jokainen tie, jonka ylität. Joka kerta, kun astut autoosi ja lähdet kohti tuntematonta, mikä tapahtuu joka kerta, sillä yhdelläkään matkalla ei ole inhimillistä takuuta perille pääsystä. Ja näillä teillä luvattu suojelu ei ole passiivista suojelua, joka odottaa vaaran ilmenemistä reagoidakseen sitten. Se on ennaltaehkäisevää suojelua, joka toimii ennen, joka pysäyttää ennen, joka asettaa mekaanisen esteen ennen kuin fyysisellä vaaralla on mahdollisuus toteutua. Ja tässä on paikka, jossa minun on tehtävä yhteys, joka muuttaa kaiken sinulle. Mekaaninen vika jumalallisen suojelun välineenä ei ole uusi käsite. Se on malli, joka kulkee läpi koko Raamatun kerronnan eri muodoissa, ja kun opit tunnistamaan sen, alat nähdä sen kaikkialla. Periaate on johdonmukainen. Jumala käyttää usein sitä, mikä näyttää ongelmalta, luodakseen suojelua. Hän käyttää sitä, mikä näyttää viivästykseltä, välttääkseen saapumisen väärällä hetkellä. Hän käyttää sitä, mikä näyttää vastoinkäymisiltä, pysäyttääkseen määränpäät, jotka tulisi peruuttaa. Ajattele profeetta Elian historiaa. Uupuneena paetessaan kuningatar Isebeliä, hän menee nukkumaan puun alle ja pyytää saada kuolla. Ja mitä tapahtuu? Enkeli koskettaa häntä. 2 ja sanoo, nouse ja syö, sillä matka on sinulle liian pitkä. Enkeli ei poistanut vaaraa. Hän ei poistanut vainoa. Mutta hän takasi, että Elialla oli se, mitä hän tarvitsi edessään olevaa matkaa varten. Ja silloin Elia kulki 40 päivää ja 40 yötä tuon ravinnon voimalla, yliluonnollisen ravinnon, joka ylläpiti matkaa, joka ylitti täysin inhimillisen kyvyn. Se, mikä näytti Elian elämän huonoimmalta hetkeltä, romahdus, uupumus, halu kuolla, keskeytettiin energiavarastolla, joka vei hänet perille asti. Keskeytys ei ollut matkan loppu. Se oli valmistautumista siihen. Ajattele myös Bileamin historiaa, palkkasoturiprofeetan, joka palkattiin kiroamaan Israel. Tiellä hänen aasintammansa pysähtyi 3 kertaa. Bileam vihastui, löi eläintä sauvalla, ja Aasi, joka näki Herran enkelin paljastettu miekka kädessään tukkivan tien, kun taas Bileam ei nähnyt mitään, ne puhui. Kirjaimellisesti puhui.
Ja silloin Jumala avasi Bileamin silmät näkemään enkelin, joka oli siellä. Ja enkeli sanoi, minä olen lähtenyt sinua vastustamaan, sillä tämä matka on vastoin minun tahtoani. Aasi, joka ei liikkunut, oli ongelmaksi naamioitua suojelua. Itsepäinen eläin, joka kulutti Bileamin kärsivällisyyden, pelasti todellisuudessa hänen henkensä. Jos Aasi olisi jatkanut kulkuaan, Bileam olisi törmännyt enkeliin ja kuollut. Kuinka monta kertaa autosi on ollut Bileamin aasi? Kuinka monta kertaa se mekaaninen ongelma, se käynnistymättömyys, se rengasrikko, joka jätti sinut tien varteen, on ollut enkeli, joka on asetettu tielle eteesi tukkien määränpään, joka olisi maksanut sinulle enemmän kuin kuvitteletkaan. Mutta tässä on kohta, jossa useimpien ihmisten käsikirjoitus epäonnistuu, sillä kun aasi pysähtyy, vaistomainen reaktio on lyödä aasia. Se on viivästyksen aiheuttama viha. Se on turhautuminen mekaanikkoon. Se on raivokas puhelu vakuutusyhtiöön. Se on stressi, joka saastuttaa koko päivän. Ja tämä reaktio, täysin inhimillinen, täysin ymmärrettävä, pyyhkii pois havainnon siitä, mitä todella on tapahtumassa. Se sulkee silmät tien päällä olevalta enkeliltä, ja se takaa, että suojelu koetaan ongelmana, väliintulo tunnetaan hylkäämisenä ja pelastus luokitellaan huonoksi onneksi. Ja tämä on se käännekohta, jota haluan ehdottaa sinulle tänään. Ei naiiviutta, joka kieltää rengasrikon olevan epämukava, se on sitä. Ei hengellisyyttä, joka teeskentelee, ettei puhjennut rengas teettänyt työtä, se teetti. Vaan tietoisuutta, joka todellisen epämukavuuden ja todellisen työn keskellä kykenee kysymään, mistä tämä viivästys minua säästää? Mitä tämä este pysäyttää? Kuka tässä toimii sen mekaanisen ongelman takana, jonka näen? Tämä kysymys, tämä ainoa kysymys, joka esitetään aidolla uskolla olosuhteiden keskellä, on se, mikä erottaa ne, jotka elävät valittain elämän vastoinkäymisistä, niistä, jotka elävät yhteydessä siihen syvempään suojelun ulottuvuuteen, jota Jumala operoi. Ja tämän kysymyksen esittäminen ei ole passiivisuutta, se ei ole alistumista, se on aktiivisinta mahdollista arvostelukykyä. Sallikaa minun tuoda esiin tilasto, joka jää muistiinne. Soveltavan taloudellisen tutkimuksen instituutin, IPEA, tutkijat analysoivat vakavien onnettomuuksien tietoja Brasilian liittovaltion valtateillä ja tunnistivat, että yli 60% kuolemaan tai vakavaan loukkaantumiseen johtavista onnettomuuksista tapahtuu hyvin erityisissä aikaikkunoissa, keskipäivän ja kello 2 välillä iltapäivällä sekä kello 6 ja 8 välillä illalla. Juuri ne tunnit, jolloin ajoneuvovirta on suurin, ja juuri ne tunnit, jolloin useimmilla ihmisillä on kiire jonnekin. Juuri ne tunnit, jolloin 20 minuutin viivästys, minkä tahansa syyn, mukaan lukien mekaanisen vian vuoksi, voi tarkoittaa eroa siinä, onko jonkin näistä kuolettavista ikkunoista sisään vai ulkopuolella. Oletko koskaan laskenut, kuinka monta kertaa rengasrikko on ottanut sinut pois näistä ikkunoista? Todennäköisesti et, sillä toimiva suojelu ei näy tilastoissa. Se näkyy siinä hiljaisuudessa, kun saavut kotiin, aivan kuin kyseessä olisi normaali päivä. Minun on kerrottava teille tilanteesta, jonka eräs perhe São Paulossa koki, ja joka edustaa tuhansia tarinoita, joita kiertää ympäri Brasiliaa, erityisesti uskonnollisissa yhteisöissä. Oli perjantai-ilta. Isä, 51-vuotias, oli lähdössä töistä hakeakseen 18-vuotiaan tyttärensä esityksestä pääkaupungin eteläosasta. Auto ei käynnistynyt, ei millään. Akku. Hän odotti 40 minuuttia hinausapua. Hän jäi tyttärensä kanssa odottamaan, hermostuneena, kärsimättömänä, tuntien olevansa maailman huonoin isä, koska ei kyennyt ratkaisemaan tilannetta. Kun apu saapui, auto hinattiin. Hän otti sovellusauton. Reitillä he kulkivat kadun ohi, jonne hänen oli alun perin tarkoitus pysäköidä. Siellä oli poliisin eristysnauha, siellä oli kameroita. Maassa oli peittoja, jotka peittivät sen, mitä kukaan ei halua nähdä. Ryöstö ja tulitaistelu oli tapahtunut juuri sillä osuudella, jonne hän olisi pysäköinyt, suunnilleen siihen aikaan, kun hän olisi saapunut, jos auto olisi käynnistynyt normaalisti.
Hän saapui kotiin kello 2 aamulla. Hän halasi vaimoaan 15 minuuttia pystymättä puhumaan. Ja seuraavana päivänä, uuden akun ollessa asennettuna, hän meni mekaanikolle, eikä mekaanikko löytänyt vanhasta akusta mitään vikaa. Se oli täysin kunnossa. Voit kutsua sitä sattumaksi, mutta se henkilö, joka halasi tytärtään sinä yönä, ei kutsu sitä sattumaksi. Hän kutsuu sitä oikealla nimellä. Nyt minun on puhuttava sinulle siitä, mitä tehdä tällä tunnustuksella. Sillä sen ymmärtäminen, että mekaaninen pelastus oli todellista, on ensimmäinen askel. Toinen askel on kehittää hengellinen harjoitus, joka pitää tämän tietoisuuden elävänä arjessa. Koska jumalallinen suojelu toimii täydellisemmin sen elämässä, joka on virittäytynyt tunnistamaan sen, kiittämään siitä ja julistamaan sitä. Ei siksi, että Jumala vaatisi tunnustusta suojelun ehtona, hänen armonsa ei ole kaupankäyntiä, vaan siksi, että aktiivinen tunnustaminen luo ihmisen sisälle uskon, yhteyden ja kiitollisuuden tilan, joka itsessään vetää puoleensa sitä, mitä psalmi 91 lupaa, asumista korkeimman suojassa. Ja se, joka asuu tässä suojassa, on määritelmän mukaan sellaisen peiton alla, jota ulkoiset tapahtumat eivät kykene läpäisemään samalla tavalla. Ensimmäinen käytännön askel on rukous ennen jokaista matkaa. Ei raskas uskonnollinen rituaali. Yksinkertainen ja suora keskustelu Jumalan kanssa, joka on luvannut varjella tiesi. Ennen kuin käännät avainta tai painat nappia, kuten nykyään julistat, Herra, uskon tämän matkan sinun käsiisi. Varjelkoot enkelisi tätä tietä, älköön mikään minua vastaan asetettu ansa toteutuko. Se, mikä on pysäytettävä, pysäytettäköön. Pääsköön perille sinne, minne minun on päästävä, oikeaan aikaan ja oikealla tavalla. Yksinkertaista. 30 sekuntia. Ja hengellisesti merkittävää tavalla, jonka alat tuntea rauhana, jolla ajat, tyynenä, jolla kohtaat liikenteen ja kiitollisuutena, jolla saavut perille. Toinen askel on takautuvan tunnustamisen harjoitus. Tämä voi tuntua oudolta, mutta se on voimakasta. Varaa hetki viikossa, se voi olla sunnuntai-ilta, se voi olla lauantai-aamu, tehdäksesi mielessäsi katsauksen viikkoon. Ei luetteloidaksesi ongelmia, vaan havaitaksesi pelastukset. Mitkä olivat ne hetket, jolloin jokin olisi voinut olla pahemmin, mutta ei ollut? Mitkä olivat ne viivästykset, jotka kenties olivat suojelua? Mitkä olivat ne vastoinkäymiset, joilla tänään, muutaman päivän etäisyydellä, näyttää olevan logiikka, joka sillä hetkellä ei ollut näkyvissä? Tämä harjoitus, jota teologit kutsuvat kaitselmukselliseksi katsaukseksi, valmentaa mieltä ja henkeä näkemään Jumalan käden arjen kudoksessa. Ja mitä enemmän tunnistat sen menneisyydessä, sitä helpommin tunnistat sen nykyhetkessä. Kolmas askel on se, mitä kutsun perille pääsyn julistukseksi. Joka kerta kun saavut turvallisesti määränpäähäsi, riippumatta siitä, millainen matka oli, teet kiitollisuuden julistuksen. Sen ei tarvitse olla monimutkainen, se voi olla vain kiitos Herra, sanottuna aidolla vakaumuksella, vielä auton sisällä ennen moottorin sammuttamista. Tämä teko luo tietoisuuden rituaalin, joka toiston kautta muuttaa syvästi suhdettasi liikenteeseen, arjen riskeihin ja havaintoosi jumalallisesta suojelusta. Sillä kun kiitollisuudesta tulee refleksi, tietoisuus suojelusta tulee vakioksi. Ja tietoisuus jatkuvasta suojelusta on maaperä, jossa syvin usko kasvaa. Neljäs askel on kiireen hallinta. Tämä on käytännöllisin kaikista ja se, joka pelastaa eniten henkiä. Useimmissa Brasilian teiden vakavissa onnettomuuksissa kiire on myötävaikuttava tekijä, ja kiire syntyy havainnosta, että aika on sinua vastaan. Mutta henkilö, joka ymmärtää, että jumalallinen kaitselmus toimii ajan kautta, että viivästykset voivat olla suojelua, että 5 minuuttia myöhemmin saapuminen voi olla juuri oikea hetki, tuo henkilö alkaa suhtautua eri tavalla liikenteen kiireellisyyteen, ei huolimattomalla hitaudella, vaan tietoisella tyyneydellä. Halulla lähteä aikaisemmin ja ajaa suuremmalla marginaalilla, jotta ei luotaisi olosuhteita, joissa ainoa ulospääsy on riski. Sillä Bileamin aasi voi pysäyttää sinut lempeillä tavoilla, rengasrikolla, ruuhkalla, punaisella valolla,
Mutta jos jätät huomiotta lempeät merkit ja vaadit kiirettä, väliintulomenetelmien on muututtava voimakkaammiksi saman tuloksen saavuttamiseksi. 5. askel on esirukous niiden ihmisten puolesta, jotka ovat liikenteessä kanssasi. Tämä askel muuttaa suojelun harjoittamisesi yksilöllisestä yhteisölliseksi. Joka kerta kun näet onnettomuuden tiellä jopa lievän, jota kaikki hidastavat katsomaan, sen sijaan että vain kiittäisit, ettei se ole sinä, rukoilet osallisten puolesta, perheiden puolesta, joihin se vaikuttaa, pelastajien puolesta, jotka saapuvat vaikeimmalla hetkellä. Ja sitten rukoilet kaikkien niiden suojelun puolesta, jotka ovat sillä tiellä sillä hetkellä, mukaan lukien itsesi. Tämä yhteisöllinen esirukous luo hengellisen huolenpidon ilmapiirin, joka ei rajoitu vain omaan elämääsi, se laajenee. Ja raamatullinen periaate on selvä. Kun rukoilet muiden siunauksen puolesta, kiidät siunauksen hengellisellä taajuudella, joka luonnollisesti käsittää oman elämäsi. Minun on puhuttava jostakin, mikä on kenties haastavin osa tätä koko sisältöä. Sillä tähän asti olemme puhuneet pelastuksista, jotka tapahtuivat ja jotka tunnistit, tai joita opit tunnistamaan nyt. Mutta on olemassa vaikeampi kysymys, jota on käsiteltävä rehellisesti. Ja kysymys kuuluu, entä kun pelastusta ei tullut? Entä kun onnettomuus tapahtui? Entä kun auto törmäsi ja joku loukkaantui? Tai pahempaa? Miten jumalallinen suojelu sopii tähän todellisuuteen? Tämä on kysymys, joka ansaitsee kunnioitusta, ei helppoja ja valmiita vastauksia, jotka vähättelevät sen kipua, joka on menettänyt jonkun tiellä. Ja vastaan siihen ainoalla rehellisyydellä, jota teema vaatii, ei ole olemassa inhimillistä vastausta, joka tyydyttäisi täysin surevan sydämen. On olemassa usko. Ja usko ei ole epäilyksen puuttumista, se on päätös jatkaa luottamista silloinkin, kun kysymyksiin ei ole vastausta inhimillisessä ajassa. Se, mitä Raamattu vakuuttaa ja mitä uskova sydän valitsee syleillä jopa kivussa, on, että Jumalan suvereniteetti on suurempi kuin tapahtumat, joita emme kykene selittämään. Että hän ei hukkaa yhtäkään kipua, että edes absurdimminkaan menetyksen kohdalla se ei pakene hänen kykyään muuttaa se, mikä otettiin pois, joksikin, mikä ylittää ymmärryksemme. Tämä ei ole tyydyttävä vastaus suruun, se on ankkuri, jotta siihen ei huku. Ja sille, joka on täällä kokemassa menetystä liikenteessä, olipa kyseessä oma selviytyminen vakavasta tilanteesta tai läheisen menetys, tiedä, että tämä video on tullut luoksesi tarkoituksella, joka menee vastaamattomien kysymysten ulkopuolelle. Se on tullut muistutuksena siitä, että olet yhä täällä, että katsot tätä videota, koska pääsit siihen asti, ja tämä, vaikka se tuntuisi pieneltä kivun hetkellä, on pelastus, ja pelastuksella on tarkoitus. Haluan jättää sinulle luvun, joka päättää kaiken perspektiiviin, jota et unohda. Brasilian liikennelääketieteen yhdistys Abramet arvioi, että jokaista Brasilian liikenteessä tapahtuvaa kuolemaa kohden on noin 8 vakavaa sairaalahoitoa ja 28 ensiapukäyntiä. Tämä tarkoittaa, että jokaista tilastoksi tullutta tragediaa kohden on 36 tarinaa ihmisistä, jotka olivat lähellä, jotka olivat vähällä tulla mukaan, jotka selvisivät hengissä, joskus vammojen kanssa, joskus täysin vahingoittumattomina. 36 pelastusta jokaista dokumentoitua tragediaa kohden, ja useimpia näistä pelastuksista ei tunnistettu sellaisiksi. Ne luokiteltiin tuuriksi, sattumaksi, onneksi kävi niin. Mutta on olemassa Jumala, joka tuntee jokaisen näistä 36 ihmisestä nimeltä, joka tietää, miksi aasi pysähtyi, joka tietää, mikä enkeli oli asetettu mihinkin kulmaan sillä hetkellä, ja joka odottaa, että ihmiset, jotka pääsivät kotiin sinä yönä, katsoisivat jonain päivänä taaksepäin ja ymmärtäisivät, mitä heidän puolestaan tehtiin heidän tietämättään. Sinä olet yksi näistä ihmisistä. Ja auto, joka ei käynnistynyt, rengas, joka puhkesi, akku, joka hyytyi, ruuhka, joka pidätteli sinua, liikennevalo, joka sulkeutui edessäsi, puhelu, joka vei huomiosi ennen lähtöä. Jokaisella näistä tapahtumista on todennäköisyys olla ollut ero jatkuvan elämän ja päättyvän tarinan välillä,
Ja sinä olet täällä, elossa, katsomassa tätä videota, lapsien kanssa, jotka voivat yhä halata sinua, unelmien kanssa, jotka voidaan yhä toteuttaa, tarkoituksen kanssa, joka on yhä aktiivinen. Tämä ansaitsee enemmän kuin onneksi kävi niin. Se ansaitsee julistetun kiitollisuuden. Kirjoita tämän videon kommentteihin sana pelastettu, vain se, koska tämä sana on tunnustuksen julistus, että sinut on pelastettu jostakin, mikä ei päässyt koskettamaan sinua, mutta joka oli todellista. Ja kun julistat pelastuksen, kunnioitat sitä. Ja se, mitä kunnioitetaan kiitollisuudella, moninkertaistuu suojeluna. Haluan nähdä, kuinka moni täällä tunnustaa, että on päässyt elävänä paikkoihin, joihin ei olisi pitänyt päästä ilman yliluonnollista apua. Sillä tämä luku muuttaa tavan, jolla tämä kanava ymmärtää täällä jaetun vaikutuksen. Jos et ole vielä tilaaja, hoida se nyt. Klikkaa tilaa, aktivoi kello. Sillä joka viikko on sisältöä, joka menee suoraan siihen, mitä useimmat ihmiset tuntevat, mutta eivät tiedä, miten nimetä. Ja seuraava video paljastaa jotain jumalallisesta suojelusta, joka toimii nukkuessasi siitä, mitä tapahtuu hengellisellä tasolla unituntien aikana, ja miksi tietyillä unilla ja tietyillä heräämisillä kello 3 aamulla on paljon konkreettisempi merkitys kuin useimmat kuvittelevat. Älä missaa sitä. Ennen lopettamista haluan sinun tekevän tämän julistuksen ääneen, mieluiten autosi sisällä, ennen seuraavaa matkaa. Herra, tunnustan, etten ole päässyt tähän asti ajotaitoni enkä autoni laadun vuoksi. Olen päässyt, koska enkelisi varjelevat teitäni. Tunnustan pelastukset, jotka olen nähnyt, ja kiitän niistä, joita en ole nähnyt, jotka olivat kenties tärkeimpiä. Pyhitän jokaisen matkan, jonka tästä päivästä lähtien teen, sinun suojelukseesi. Olkoon reittini varjeltu. Olkoot minua vastaan teillä asetetut ansat puretut, ennen kuin ne saavuttavat minut. Olkoon kotiin saapuminen aina varmuus, joka tulee sinulta. Ja etten koskaan enää kohtelisi rengasrikkoa huonona onnena, vaan merkkinä siitä, että on enkeleitä, jotka työskentelevät suojeluni eteen silloinkin, kun en kykene näkemään, Jeesuksen nimessä. Aamen. Sinut on pelastettu. Auto, joka petti, pelasti henkesi. Ja Jumala, joka lähetti enkelin pysäyttämään Bileamin aasin, on sama, joka toimii tänään Brasilian valtateillä niiden puolesta, jotka ovat hänen. Mene Jumalan kanssa ja aja suojeltuna.